takaisin Jyväskylään, ei puhuta mistään uudesta. Sinuhe Wallinheimo, kerros vähän nyt siitä, kun Jyväskylään lähdit, niin mitä kaikkea on tapahtunut. Eli aluksi pähkinänkuoressa seuraa. Jyväskylästä kun lähdin. Ota nyt alempaa vielä. Siis Jyväskylästä kun mä lähdin Helsinkiin vuodeksi ja sieltä lähdin sitten tonne Denveriin. Olin siellä yliopistossa 3 vuotta ja sen jälkeen pelasin AHL 2 vuotta. Ja sen jälkeen tulin vuodeksi Suomeen Lukkoon ja sitten olin hetkinen, että rupeen näissä 3 vuotta, olin sen jälkeen Saksassa ja sitten Ruotsissa 2 vuotta ja nyt on vasta. Millä mielin palaat Jyväskylään ja SM-liigaan? Ihan mukavilla mielin, ei tässä mitään.